No joo, Härmäkisan jälkeen tosiaan niin lähti autobussista halliin ja se sitten seisoi siellä muutaman päivän. Ja Henkka sitten meinasi, että vähän tuhdittaa tätä mun touhaamista. Ja meinasi tähän laittaa auton käyntiin ja ajaa sen halliin nosturille mulle valmiiksi. Että saan aamulla ruveta sitä sitten huoltaan ja käymään läpi, että se on sitten puolas kunnossa. Niin. Henkka laittoi sen käyntiin ja se hetken kävi ja sitten sammu kuin seinään ja sitten tuli ilmoitus, että oil pressure cut activated. Eli ei ole öljynpaine. Ja no ei mitään. Ja sit siinä ensiksi otettiin niin kun turbon öljynpaineputki irti ja startattiin. Ei tullut mitään. Sitten mä otin suodattimen irti ja sitten varmaan startattiin 2-30 sekuntia. Ei tullut suodattimellekaan mitään öljyä. No ei, siinä sitten mä tuumasin, että no ei mitään, mä otan aamulla öljypohjan irti ja öljypumput ja kaikki käteen ja katon, että mikä sitä nyt vaivaa. Ja otin niin kuin öljypohjan seuraavan aamuna sitten irti ja sihti käteen, se oli puhdas. Vähän oli venttiilikopasta siinä maalia, mutta ei mitään. Pari semmoista pientä suikaletta maalia ja sihti oli muuten ok, ei siinä mitään. Sitten öljypumppu auki, no sehän oli aivan, rattaat oli niinku yhdessä palas, mutta tosi hyvät naarmut, kaikenlaista paskaa on mennyt läpi ja on niinku ihan kynnellä tuntuu. Ja sitten noin rattaat kans, sieltä on mennyt jotain, en tiedä, väittäisin, että jotain metallia kovempaa. No kyllä sitten koneesta sitten niinku, se on nyt 5 kertaa vaihdettu suodatin ja 4 uudet öljyt laitettu tällä kaudella silloin, kun on moottori tehty. Siinä ei ollut niin kuin mitään merkkiä, että olisi mitään ongelmaa ollut, mutta Härmän kisan jälkeen se sitten starttaisi Henkka auton käyntiin vaan ja sitten tuli tämä ongelma. Sitten ylipainoventtiili oli jäänyt auki. Siellä oli joku, en tiedä oliko valurautaa, hiekkaa, jotain moskaa kumminkin, ja se on hakannut sitten ylipainoventtiilin pesän ihan paskaksi ja mäntä oli kans huonona ja se oli jumissa ja se on silloin niin, kun tää pumppu on tehty, niin se on silloin niin kuin hiottu vähän väliäksi, että se mäntä liikkuu herkästi siellä, että ei pikku moskat niin haittaa, kun näissä nyt tulee aina vähän jotakin. Niitä ruuvataan ja seppitetään tuolla varikolla ja olosuhteet ei ole ihan täydelliset, niin sitä paskaa tulee väkisinkin. Mutta joo, nyt oli kyllä yllättävän paljon moskaa oli sitten yhtäkkiä, mutta laakerit oli ehejät, niin se ei ollut mitään. Ei ollut kerennyt paska vielä niin kuin laakereille asti. Pieniä epäpuhtauksia niin kuin oli runkolinjassa havaittavissa, mutta VV:ltä ei ole sitten kerennyt mennä näin. Että pientä moskaa siellä, mutta ihan hyvät laakerit ne on vielä, mutta veivit oli vähän kiillottunut ja pientä kavitointia havaittavissa, mutta ei siinä mun mielestä paha. Mutta joo, ei siinä. Henkka halusi nyt, että laitetaan laakerit, nuokin olisi varmasti toiminut, ei siinä mitään, mutta laitetaan uudet laakerit sinne ja kasataan se ja pestään kaikki ja pidetään sitten silmällä jatkossa, ettei sinne voi joutua mitään epäpuhtauksia tai muuta paskaa tai muuta semmoista. Ei siinä mitään. Kellari on purettu nyt tänne autoon päin ja ei mitään, löydään uudet liuskat ja kanavat on nyt pesty tuonne päin. Ne on hyvin putsattuna ja näin. Ja kansi pitää vielä tarkistaa, että siellä on välykset ok ja paininkupit ei ole saanut mitään moskaa, että ne on pysynyt kiiltävinä ja hyvinä. Ja nokka ei ole kulunut mitenkään sun muuta, mutta semmoista. Mut ei kai siinä, kun ryvätään lätkiin liuskoja reikiin. Jos illalla vaikka pääsis taas sutimaan, tullut pitkä päivä. Taas. Mutta ei se mitään. Ihan turhaa vaihdettiin nääkin öljy, kun ei tullu ees rautaa. Lähti vähän senderiä. Hyvä se on. On. Pääasiat ei konepellisytä palaa.
Ja hyvin tässä kyllä pysyy niinku konehuoneen lämpötila kurissa. Koko elämä räjä. Tuli copyrightti siitäkin. Pimpulat. On vaikea olla kiroilematta, kun on tämmönen paikka. Ai niin, onneksi mä oon pestyt tämän venttiilikopan. Tähän voi nojat. Jännä juttu, kun moottoria tehdään, niin ei saa, ei ketään ei näe miinaa. Mutta sitten kun laitetaan jotakin kuitupuutteria kiinni, niin täällä on koko miinaa. Eikö ihan on näitä valoja? Joo, niin siinä on ollut takavalo. Joo. Liikaa voimaa. Oi, simmipalkut. Tiedätkö, joo, kun mulla on sama ongelma pian kuin sulla. Seura tekee kaltaiseksi. Laitetaan reikä hetki. Voima tarttuu. Joo. Joukohan puristi momenttiavaimenkin lyttyhön, kun se kiritti pyöriin. Tuli se varsi aivan ohkaiseksi. Ja huomaa, että on kättä väännetty. Sitten taas. Nyt on Puola preppi menossa. Miika on joku kommentti varmaan heittänyt. Oli vähän moottorijumppaa tuossa Härmän kisan jälkeen. Ja muuten sitten on... Tuota peräpäätä on vähän kuiduteltu. Se on nyt niinku, se on niinku uusi. Mutta ainakin... Red Bull TV:ssä, kun ajaa lujaa ohi, niin on niinku uusi. Mutta joo, mitäs me vaihdettiin sinne? Laakerit ja öljypumppu. Joo. Oli vähän moskaa sieltä moottorista. Vähän mielenkiintoista vaan, että mistä sitä on tullut, kun sillä on ajettu tuolla moottorilla ja monta kertaa. Ja ollut tosi siisti. Suodatin on joka kerta avattu, kun on suodatin vaihdettu. Öljyt on ollut tosi puhtaat. Että mikä siihen tuli? Kaikenlaisia huhuja on. Se on mitä se on. Nyt se on taas kunnossa. Onneksi ei kerinnyt tulla isompaa vahinkoa, ettei ollut missään akselisjälkiä tai... Ei ollut mikään laakeri hajonnut tai niin. Näin. Mut joo, nyt on sitten tänään huuhteluöljyt vaihdettu, laatikoöljyt vaihdettu. Ja kyllä pitää ottaa boileri kiinni, että sen voi heittää sinne jokin yleisöön sitten sinne ekas kurvissa. Ja jää vähän jarruvaloja taakse. Muuten alkaa olla pännissä. Onko meillä jotain muuta? Pakkaaminen ja... Turpohuppu ja öljyn jäähdytin ja... Eli juuri mitään muuta. Boileri kiinni, takavalo kiinni. Vähän pulttitsekki. Kaikkea pientä. Kyllä siinä kaikenlaista pientä on, mutta se nyt toimii sillä lailla. Paineet on ok ja mikä öljyt ei lämpee tyhjäkäynnillä ja eikä vaikka ei ollut jäähdytintä eikä mitään kiinni. Vaikuttaa hyvältä, öljyt oli puhtaat, ei tullut lastua, ei moskaa, ei mitään. Ja... Ei kai siinä mitään erityistä. Öljyn jäähdytin laittaa, kun semmoisen saa puhtaa, varmasti puhtaa. Eli HD. Niin, no, ei ole mitään jarrukliinerillä pestyä. Joo. Ja. Niistä kun ei oikein voi mennä takuuseen, että se on puhdas. No ei oikein, vähän hankala pestä semmonen. Ei kai siinä mitään. Nokat on ajoitettu, tulpat ja kaikki on käyty läpi taas. Semmonen parin päivän ruljanssi siihen. No, eipä ollut tylsää. Voi tehdä sitten taas. Muita hommia. Niin, ne nyt vähän viivästy tämän takia, mutta kyllä ne tulee ennen Puolaa valmiita. No sä olisit muuten taputellut reisiä ja sanonut, että no ei päästä Puolaan. Niin. Ois voinut jää jotain tekemättä aina. Niin. Mut hyvä, että ne on kunnossa pelittää. Että. Ei kai siinä, jos vaan öljy pysyy puhtaana, niin kaikki on ok. Eipä siinä muuta sitten ole. Vai tuleeko jotakin? Eipä oikeesti. Mä en muista kerroinko sitä mihkään kohtaan, että miksi tämä kaikki tehtiin. Silloin Härmän jälkeen tultiin tuota takapäätä kuiduttaa ton Niklaksen kanssa, niin Miika sitten sanoi, että siirtykää se tonne nosturille, että helpompi siinä tehdä. Ja starttasin autoa siinä ja se kävi muutama sekunnin ja sammui. Ja sitten mä ajattelin, että silloin paha mieli. Ja uudestaan ja sama juttu. Ja sitten vielä kolmannen kerran mä koitin ja edelleen muutama sekunnin se kävi ja sammui. Sitten laittiin läppäri kiinni. Kun tuo näyttö
käynnistyy, kun starttaa, niin siinä ei kerkeä nähdä vielä sitä. Siinä menee muutama sekunti, on niin kuin viive. Niin. Miika sitten katsoi läppäriä siinä, että ei tänne tule öljynpainetta. Ja epäiltiin anturivikaa ja sitten otettiin turbon öljyn turvalle, että kun irti, ei tule öljyä. Otettiin suodatinkin irti, ei tule öljyä. Siinä ei sitten kyllä ollut kahta sanaa, että mitä tehdään seuraavaksi. Pakko katsoa, mitä se on syynyt. Niin. Sihti oli puhdas ja tiivisteet oli ehjät ja ei se, ainoa oli se öljypumppu oli kulunut ja sitten sitä moskaa oli joka puolella. Siellä oli joku murikka oli siellä ylipaineventtiilin männän väliset. Se oli jäänyt raollensa, se oli varmaan 2 milliä auki. Ja, ja semmoista tavaraa, mikä ei tartu magneettiin. Että... Niin. Jotain. Sinne kuulumatonta. Niin. Mutta se nyt on, mitä on. Ja katse eteenpäin. Niin. Puolas sitten vedetään. Katsotaan tässä vielä jotain varmaan matkalta vähän kuulumisia. Hei nyt. Joo, eli ollaan nyt ihan justiin Varsovassa ja matka on mennyt ihan hyvin, ei ole mitään ollut ihmeellisyyttä. On nukuttu hyvin aina ja välillä vähän kuskia vaihdettu ja sillä lailla ei ole mitään ihmeellisyyksiä sattunut. Vähän tietyä maat on häirinnyt ja tämä Latvian liikenne tai Puolan liikenne, mutta tuota tuokin tuolta tulee, mutta joo, matka on mennyt hyvin ja pian ollaan perillä ja auto on kasas ja miehet on kunnossa ja kaikkea muuta, että tää hyvin meettää reissu. Ainakin odotukset on semmoista. Heti kun pääsee tonne väliin. Semmosta. Mitä se on vielä? Niin. No, ruokaa on ollut riittävästi ja sillä lailla. Niin, kotiasiat on kunnossa ja tämä vitokuski taas tekee jotakin ihan ihmetempuja, mutta ei siinä mitään. Näillä mennään. Mitä sä Miika teit äsken? Hajotin tuulilasin ja otin sen irti. Vähän jarrutin.
Mutta ei osunut. Se on pääasia. Joo. Tää osuu suoraan tähän kohtaan. Maalitussilla tästä siihen päähän, laske konepellin alas ja poraa siitä. Katsotaan. Ja tää. Kyllä se nostaa laatan. Se tulee tuohon. Tässä vetää, vetkää täältä vaan tällainen kolo. Niin kuin U-kolo, et se kääntyy suoraan. Vetää siihen rallakalla. Niillä lepyllä. Joo. Ei varmasti kaukana siitä. Musteika meli. Joo, pyörän voi laittaa kiinni. Takana 196 tasan ja edessä 196 piste, mitä tossa on? 50 siinä. Ja kuulostaa mun mielestä ihan hyvää. 55 milliä harjoitusta. Joo, mulla on 6 milliä. Niin. Tää menee kallaralla. Kuinkin sitä luokkaa. Mä en millistä tiedä mitään. Sattuuko vielä paikalla? Täällä on antoi meille setin. Oli pitkä matka. 100 kelmaa, 2 tuntia. Sitten niin paljon ruuhkaa ei päätä yhtään. Ajaan reippaan. Ja koska tota putsata. Okei, miltä maistuu? Tää on vaan varoittu. Laitetaan paikalle, kun ei ole niitä ikukuppeja. Yksi menee ainakin sisälle. Tää on vähän paska. No, laitetaan vähän reilut. Kunnon vekki vaan sellainen ehkä pieni. Niin on, no, ootan ne heti. No kuule niin huono tuo lasin pinta, että tätä tehdään. Tuo aivan tuo katso matkaa ja sillä hyvä. No näissä on aika kylmiä. Ei, mitä tää liittyy? Mä ajattelin, että me menen käydä syömässä vielä. Nälkä on aina. Aina on nälkä. Kuka nälkä? Kauhean nälkä. Olihan reissu. Käytiin vähän tuulilasikaupassa. Just pääsin Jaskalle kehuun matkalla, että on kiva, kun on lämmitettävä tuulilasi. No, ei oo enää. Joo, oli vähän röykkyinen reissu ja siinä oli yksi karavaanari veti äkkijarrutuksen, niin mennä käydä vielä kalpeemmin, mutta ei onneksi nyt mitään vakavaa. Semmoinen 4,5 tunnin hakureissu siitä tuli. Päästiin tänne ja siinä kohtaa kun auto otettiin alas, tuulilasi on rikki, niin puhelin käteen ja Windshield Poland ja soittelee. Ja pesurilta ja niiltä saatiin pakula aina, että iso kiitos. Thank you, Kevin Pesur, Drift Team. Mä näyttäisin oikein tulevan taksina. Tulee vaan neljäs. Tule jatka. Mä näytän sulle kohta yhden paksun makkaran. Aina kun on tilaa. Totta kai. Tää
Alareuna en. Marko. Teippiä kai painellaan. Tää ei me enää pysty liikuttamaan enää, jos se painaa siihen. Niin. Siitä voi vielä lasista. Mä hyvin sen nuolakin pysyy. Tää mä nyt ihan hyvä, mutta näihin olosuhteihin. Älä rupee sotkee, se laitetaan aamulla. Nyt ei saa sattua. Se on tärkeä juttu, että nyt ei saa sattua.
kiva, jos pitäis pumppaa. Se oli makea rata. Tai on. Eka treenit ajat. Ei otettu siinä eilen mitään briefiä, kun tultiin tänne paikan päälle, niin oli tosiaan siinä matkalla pikku sellainen incidentti, niin tuulilasi oli käynyt nojaamassa vähän tuohon sängyn reunaan. Heti sen videon jälkeen, kun mä sanon, että ei ole mitään sattunut ja kaikki on mennyt hyvin ja näin. 10 minuuttia siitä, niin se asuntoauto teki temput siihen eteen. Niin. Joo, niin sit päästiin tänne. Tosiaan, tai siis oltiin täällä, niin rupesin sitten, kirjoitin Googleen heti Windshield Poland ja rupesin soittelemaan. Niin semmonen vartti siitä, niin tuulilasi löytyi 100 kilometrin päässä. Sain tuosta pesurin porukalta tosiaan auton lainaa, siitä mä mainittinkin jo eilen ja käytiin hakea sen Jepen kanssa. Ja tultiin takas ja liimattiin lasi paikalle ja pojat oli vaihtunut. Sitten meillä oli siinä ottanut tuo nyrjähtänyt tuo raidetankokin, niin vaihdettiin se tuli Laurilta, kiitos Heinonen driftiin, ja sitten ei muuta, käytiin auto läpi muuten, että se on ok. Nyt käytiin ajaa ja meni ihan hyvin, kerkesi ajaa niin kuin, ajettiin taas sillä niin kuin tuolla Saksassakin, että niin kuin pareittain mennään radalla. Lidia, Chase ja tokalla osui jo ihan hyvin, otettiin vähän pitoa pois. Tosi pitävän tuntui oli toi uusi asfaltti. Meillä oli 1,5 kiloa aluksi painetta, niin sai niinku, siinä oli jo vähän pitelemistä. Sillä ei ekaks vedo. Laitettiin 2 paaria, sitten tuntui tosi hyvältä ja pystyi vähän säätämään sitä ajamista. Juho voi käydä kuvaus, kun tuli jo semmonen nätti pusu tonne vasempaa takanurta. Siitä kuoriutui jo se, kun siellä on vanhakissa G2A-tarve, tarjemotoritarve kulunut, niin nyt se uuski on siitä päältä jo kuoriutunut. Kaiken näköistä. Mitä hyvää sä teet meidän? Ruokaa. Poliisi kysellä. Näet sit. Olen lihava, on kuuma ja kärsin. Ei mulla muut. Nyt mennään tokaan reenisessioon. Ne onkin sitten viimeiset tänne lajitteluun. Terve. No Miiko, kuinka hengalla menee tänään? Hyvin menee, ei siinä mitään. Hyvin menee. Kaikki vaikuttaa hyvältä. Ajo maistuu, niin mikäs siinä? Pitää päästä.
Niin. Onneksi tuomarit nyt vihdoinkin otti koppia siitä, kun kuskit rupes sanomaan, että siinä ei ole mitään järkeä ajaa niitä autoja seinää vasten ja rikki niitä sinne seinään, niin nyt ei enää anneta pisteitä sitten siitä, että ajaa sinne seinään autolla tai roikuttaa seinää vasten. Se on kyllä hyvä. Kyllä vähän hassu juttu, että tuomarit ajattelee, että tulee pisteitä semmosesta, kun osuu seinään ja ajaa sitä seinää pitkin. Lähellä seinähän pitää ajaa, mutta ei seinää pitkin. Hyvä niin. Kyllä. Thank you.
meillä joku. Eikö Henkka tossa kompaktin meidän autossa? Vähän lipes. Muuten oli kyllä ihan hyvä. Se on itse asiassa se sama kohta, missä osui aiemminkin seinä. Mutta silloin lähti vaan tarrasta. Pinta. Miika meni sen eteen. Miika meni sitä on. Tässä meni kaikki hoidon. Official race dog. No niin, puolesta kotiuduttu. Siinä on lopputulos. Joo, reenit meni ihan hyvin, mutta laitteluissa sitten taas käteen. Eipä siinä mitään. Tarvitsisi vaan ajaa enemmän, että suoritusvarmuus olisi hyvä. Siellä on kumminkin. Taso on niin kova ja kuskea niin paljon. Sinne ihan varmasti taskulämpöisillä pääsee kahviin. Eipä siitäkin sastanut sen enempää. Oli kyllä hienot puitteet ja lauantaina oli aivan täynnä koko stadioni. Hieno paikka, että varmaan en tiedä mitä suurempaa keksivät vielä. Katsotaan, nyt me käydään vielä tuossa sponsorin yhdellä päivillä tuossa Tervajoella. Ja se on varmaan ollut jo sitten, kun tämä video tulee pihalle. Sitten varmaan mennään vielä tuonne Madnesselle käymään Lapualle. Vähän kyydittää. Sitten ruvetaan miettimään ensi vuoden kuvioita. Odotetaan, millainen kalenteri tulee. Se vaikuttaa aika paljon. Koska kuulin, että siellä voi olla semmoisia kisoja, jotka on aika kaukana. Niin siinä rupeaa vaan loppumaan kaikilta lomapäivät. Me ollaan nyt jo typistetty niin paljon näitä reissuja kuin mahdollista. Että kun on mahdollista, niin lähdetään melkein. Ja ajetaan yötä päivää satamaan ja kotia, että keritään. Ettei menisi niitä päiviä hukkaan ja lähdetään kumminkin. Ei nyt voi sanoa myöhään, että kyllä me ollaan oltu siellä aika ekojen joukossa joka kerta, mutta käytetään se matkustus aika tehokkaasti. Mutta joo, jos siellä tosiaan on jotain, niin kuin mitä uumoiltiin, että saa tonne Espanjaan asti lähteä, niin se voi olla vähän
liian iso palkakku. Et mietitään sitten mitä ajetaan ja katsotaan. Ei mulla muuta. Suurin sillä lätistä enempää. Mitä me Jeri tehdä? Herra hakee vähän meidän puuttuvia palasia tuolta radalta. Katsoa onko ne tallessa vielä. Täällä on vähän kummia. Löytyy tältä radan parasta, kun jaksaa käydä keräilemässä näiden kisojen jälkeen. Taas on siipirikki, mutta päädyt on kiinni. Ja se on ja no niin. No niin. No niin. Vähän se lasi liimaa.